No niin, se on Jun Vlogs täällä taas ja tervetuloa uuden videon pariin. Nyt kerron, että millaista on menettää läheinen ja on tosi rakas ystävä. No, Jyrin kuolemasta, eli mun parhaasta, noin sinne parhaasta ystävästäni. Tai mun mielestä se oli mun paras, kaikkein paras ystävä. Niin se päätti sit tehdä itse murha. 3 vuotta sitten on tapahtunut se itsemurha. Se niinku varmaan kännissä ja hirviitteessä jo varmaan naulakkoon, koska se ei pystynyt seisomaan, kun se menetti niinku, no miten mä sanoin, noin tasapaino tai kävelyjuttu, niin se ei loukannut silloin, kun hän hyppäsi parvekella alas. Hän sitten jotain satut liitteessä ja loukannut siihen ja no se joutui siis pyöräpnoille ole koko loppuelämä sain noita pyöräpnoilissa. Hän päätti tehdä sit vähän vakavamman aiheen, eli hirttäminen. Hän päätti sit tehdä history itsellensä, eli hirttämällä itsensä kuolema. Mä en ottanut sille aluksi sille vakavasti. Sitten kun mä rupesin miettimään, että kuinka tärkeä hän oli mulle ja niin, no, eipä siinä, että mä aloin viitelemään avaimella aluksi sille, silloin kun mä asuin noin Povaliuksen ammattiopistossa ja no, nämä ton, eli mun eksä, siis huolistui minusta. Miten se sana sanotaan, mä niin, mutta ihan sama. Niin se huolestui minusta, kun hän yritti saada minun lopettelemaan viitteleminen, mut mä, se sai hetkeksi aikaa, mut lopettaa viitelyyn jollain keinolla, mä en tiedä miten, mutta se oli aika ihana hetki silloin, kun tuo puhelin mulle järkeä päähän ja no käytiin sen Toanikan haunalla ja ihmeteltiin. Se kyllä tuntui hyvältä, että me käytiin Toanin kanssa niinku haunalla ja maittamassa tavalla siiriä ja nyt kun ajattelin toisinpäin, mä olen niin tavallaan pääsemästä sen ohi sen aikaa, mitä mä koin. Ja niin se ei ole kiva, että toinen menee läheisen ja jo on helvetin rakas ystävä ja tärkeä. Ja niin mä tiedän tunteen, että se ei ole kiva. Että niin. Olihan mun joku järkeä asia päästä tuon esimerkiksi ja kaverit esimerkiksi ja niin edespäin. Mä en nyt tarkoita teitä, mulla on ihan oikeita kavereita, jotka oikeasti välittää minusta. Niin. Ne sai niinku järkeä päähän
Ja niin. Se on aika paskaa menettää niinku tärkeä läheinen, joka välittää hänestä, niin. Ja niin edespäin. Mä en olis uskonut, että toan saa minun viitelle loppumaan. Et niin. Se on tavallaan hänen ansiota ja niin. Mut joo. Nyt älkää tilatko kommentoi ja se on moikka. Tämä lumi valkoinen, kuin särkyneiden enkelten, kohta saattaakaan nyrkkiä vastaanottamaan. Sun CD-levy nyt kohta särkyvää. No katon nyt. Eihän tätä kestä.